Pysähdy pentele! Seppo suus kiinni nyt. 30 euroa. Herkkua. Paljon onnea. Kiitos. Ai minä vai? Nämä Vai? 30 euroa. Ismon Takahuoneeseen. se laitetaan takalukkoon. Ja vielä pesäpallo mailalla. Et voi olla tosissas. Kyllä on. Homo Seppo. Ismo, lopeta! Sinne meni Osteri Ossi. Sillalta alas. Vaikka nyt on muutama suoni kilo tai muutama liika suoni. Niinhän tuo näyttää olevan. 30 euroa. 35 euroa. Pitkältihän kysymys on tästä asiasta. Kiiva. Taskaa. Kyllä tällainen rahatukko nostaa tunnelmaa. Sillalta alas. Paljon sinä sitä on? 30 euroa. Onneksi olkoon. Kokenut veikkaa. Ei kovin usein tommosiin potteihin törrää. No Seppo, ei tää nyt oli pelkkä Helvetti. herkkua. Taskaa. No niin Seppo. Ole hyvä, minä tarjoan. Ei kiitos. Ja sä ottaisit tän Ismo tappaa Mailalla. Enpä oo tullut ajatelleeksi. Ei. Toiset yrittää täällä nukkua. Ja nähdä Kettua. toiletissa. Helkkari. Siis Seppo ajattele. 5 eurolla. 30 euroa. Ja nyt me lyödään Homoja. Sepon luona. Muutaman 10 vuoden kokemuksen perusteella voin sanoa, että parempi lopettaa. Kiiva. Voi helvetti. Seppo. Ismo. Mä vaan Seppo. Taika. Mailalla. No kyllä tämä tuli nyt jo selväksi. Minkä takia sä oot nykyään aina niin kireä? Tiedä miten sitä Ismo. on tullut tommonen komentelija. Jep. Ismo tappo melkein. Sepon taika. Mailalla. Otetaan sille. Ja Seppo Taalasmaa. Ole. No en. Ismo Laitelaa ei ole ennenkään häädetty sorvin äärestä, joten palveluksessanne armon neiti. Tässä sämpylä. Isoäidin reseptin mukaan. Joka ei koskaan laukkaile. Ne kukat ei ole oikeeta, mä löysin ne huonoon kukkavaasista. Ja te olette aivan... Koko liha. Tyttö! Ja te olette hieman humalassa. Jep. Mut kun... Mitä ihmettä se sua liikuttaa? Osteri tyttö! kaukana. Tuu nyt peremmälle. Sä laitu. Käymästä. Seuraavalla kerralla kyllä voisi tulla selvittää. Taneli Seppo. Aivan. Vaikka mä nyt onkin pikkasen maissa. Mä tarkoitan joka sanaa, mitä mä sanon. Aivan varmasti. Mä uskon sen. Tappo melkein. Mä menikin sulle jotain syötävää. Appelsiinipuussia. Vai? Siinä on sulle. Missä? Voitaisko me jutella? Joo, kas toi Tyttö! Hiljaa! kotiin. No en.